Mennä ajas taaksepäin, kun oltiin vielä nuori. Kadut opettiin ja mammin nimes tuli muotiin. Hiekkakentän jäbät, jotka suunnasta räyhämässä. Ovet lyötiin kiinni, käytti silti nama näyttämässä. Joten meidän muistossa arvet ja naurut. Naamat ollu kohteena monet... Älkää kertoko Jontulle, että tässä on se kaapelikela, mitä se on etsinyt. Mitä? Neljä vuotta, kun siis 2014 me ollaan tavattu. Eli mitä, kohta tulee 8 vuotta. Koska... Mitä oli Anna? No kun sä annat sen tehdä noin. Sä oikein tarjoat sun jalkaa. Mun pohkeet ihan jumissa. No sä oikein tarjoat sun jalkaa. Sulla on limuautomaatti. Ja mä laitan sinne limuautomaattiin kolikon. Mä laitan kolikon sinne, sieltä putoo tölkki. Niin kummalle se tölkki kuuluu, sille automaatille vai sille kolikon laittajalle? Sulle. Niin. Mites tässä lapsis nyt? Kuka sen kolikon on laittanut sisälle? Niin nyt sieltä putos lapsi, niin kummalle ne kuuluu nyt? No kuka sitä lasta on kantanut 9 kuukautta, se limuautomaatti? No niin, mutta mä oon laittanut kolikon. Ilman sitä kolikkoa, niin ei tota... Niin. Et sä voi verrata, kun ei ne limuautomaatin limut lisäänny. Mitä? Limuautomaatin limut ei lisäänny. Perjäty on ihan sama. Ei se limuautomaatti... Seuraava perheriita. N-Y-T. No jää hirveetä. Mistä se kuusi tehtiin? Tää on elämä. Vähän spanduu samalla. Saatana nulikka panu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Tää helpottaa. Helvetti. Noin. Jäikö varpaat sinne, jäikö? Jep, vappaat sinne. Äiti! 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 Tästä tuli ihan fiasko. Tämmöstä on, kun perheessä grillataan, niin ei sille nyt oikeesti satu. Mut tämmöstä on grillattu. Eikö tiedät se niinku ääni silleen niinku niin. Lämmin? No mut sehän kuuluu tohon ikään. Niin kuuluu. Ei sit kannata välittää. Ei. Sen takia... Mä kävin aina joskus 10 vuotta sitten kattoo Helsingin Cupiin, niin just 14-15-vuotiaiden fudispelejä, niin... Sytään! Täällä! Se on tollain. Niin, se on ihan hauskaa. Siinä... No, niin. Katsokaa, tuolla on päällikkö. Tuossa noin. Tuolla näkyy, nyt se tulee tuolta. No niin. Itteni. Eikö itteni mä kuvaa? Niin. Tähän jos tämmöiset polttoainehinnat on, niin kimmäiset vaihtoehto, että jos mun lapset syö tai mä ajan vesietillä, niin kyllä mä ajan vesietillä. Vasemmalta oikeelle. Sä yhä jaksat moitsi. Mulla alkaa nyydä pettää. Vasemmalta oikeelle. Mutta tässä kunnon vanteet.
Älä törmää sitten. Niinkä törmäilee niin paljon kuin pystyt, joo. Aja tosta ikkunasta läpi. No, saako siihen törmättyä? Siihen hyvä. Törmää siihen. Sitten jos pystyy johonkin muualle vielä törmään, niin törmää sinne. Kaikki mihin pystyy törmään, niin törmäät vaan. Mitä? Ei iska aja tätä autoa. Ei aja. Tää voi näyttää siltä. Ei joo. Kato iskelle jos käsiä tässä ja tää menee tälle eteenpäin. No ei saakeli aja. Äiti ajaa. Eikö äitikään ajaa? Miksi sun pitää nyt jankkaa samaa asiaa? Lopetan niin kuin lapsikin lopettaa. Tuo isomman palloin. No niin, tähtää tonne. Tähtää jonnekin. Tuolla äiti. Aina. Ota vielä. Oi vittu saatana. Lähti sormet. Ei saatana. Laita uudestaan. No niin, paina. Noin. Laitetaan siskolle sadesua. Älä laita. Eikä suu sitä, voi vitsi. Minä laitan. Se saa jalka siihen jo suuhun. Tonne toiseen suuntaan. No niin, vittu, mulla on tuo pusikos. Ei saatana. No niin, mulla on jumissa. Mulla on jumis täällä. Kato, käännetään. Ja sitten pystyn... toinen käsi. Eihän tää todellista. Mitäs tää pää yli mennä? Joo. Okei. Okay. Ainakin kuristuu sitten, kun törmää. No niin. Painat se kaasu. Paina kaasu siellä. Vittu vetää lonkkaa, vetää vittu. Katso tätä turvavyötä. Entä? Ei toi voi olla noin. Älä pane kaasu. Varo. Älä paina. Joo, mä tiedän. Älä paina kaasu. Laita käsi tuolta. Marraskuun subajien kesken niin arvotaan ihminen, ketä saa tehdä mun pihat kunto. Ai vittu. Olla hiljaa vittu. Täällä voi maa! Täällä voi taa! Hyvä jätkä, antakaa mennä! Kasanet kyynti, me laulat sen kanssa! Täällä voi maa! Hei! Täällä voi taa! Hei! Toi on ihan alkaen malli toi trackeri. Vitu heikko. Mä en ymmärrä mitä vittu sataa tästä Kouno Officialia, jotta sehän on ihan vammainen se jätkä sata. Moderaattori. Se pitäisi vetää vittu päähän, mutta Norjaa. Tiedätkö Jonttu, mistä mä tiedän, että sä avasit ton striimi? Tiedätkö mistä, no. Kun sä rupesit haukkuun? Avasit. Tuli yllätyksellä, vittu. Nyt on joulu. Vittu piti sun soittaa, saatan, että on joulupi